Hei kaikille ja tervetuloa Sisu Sisters podcastin pariin. Mä oon Annukka, LinkedIn osaaja ja valmentaja. Ja mä oon Dorita, Business Englannin valmentaja ja brittikuiskaaja. Me ollaan Sisu Sisters, hostataan tätä podcastia yhdessä Annukan kanssa. Meillä on tänään täällä vieraana Mervi Mattila, joka on kyllä aivan varmasti Lontoon tunnetuin porilainen. Tervetuloa Mervi. Kerro kuka oot ja mitä teet tällä hetkellä. No hei, olen tosiaan Mervi Mattila. Porista aikoinaan lähtenyt 52-vuotias ja tällä hetkellä Lontoossa toimin palveluvastaavana Merimieskirkolla. Sä olet vaihtanut alaa aika monta kertaa ja erittäin radikaalisti välillä. Kertoisitko meille nyt vähän, kun meidän jakson nimikin on Kätilöstä kirkolle, että mikäs tää sun tarina oikein on? Joo, varmasti olen vaihtanut useammin kuin monet muut. Kun tilanteita on tullut vastaan, niin on ollut pakko vaihtaa. Mutta joo, mä valmistuin 94 vuonna kätilöksi Suomessa, Turusta, ammattikorkeakoulusta. Ja tein kätilön töitä siellä jonkun aikaa, mutta kuten ehkä monet muistaa, silloin oli tämä 90-luvun lama, niin silloin tarjottiin vain pätkätöitä. Niin oli aika ankeeta 4 aamusta ottaa niitä puheluita vastaan, että tuutko vuoroon 7 ja tuutko vuoroon 6 ja täksi. Ja se rupesi sitten vähän niin kuin käymään voimille, niin mä ajattelin, että jotain pysyvämpää täytyy löytää tai sitten vaihtoehto B. Ja vaihtoehto B olikin se, että mä karkasin Hollantiin vuodeksi, lähdin au pairiksi. Ajattelin, että kun toiset tekee tämän 18-vuotiaana, niin miksei tätä voisi tehdä vielä 24-vuotiaanakin. Ja olin suomalais-hollantilaisessa perheessä au pairina vuoden, äärettömän hieno vuosi. Koin paljon kivoja juttuja, opin jopa puhumaan hiukan hollantia. Aikoinaan puhuin enemmänkin hollantia, nykyään puhun lähinnä enää turistihollantia. Ja meinasin jäädä Hollantiin töihin, sain sieltä kätilön paikankin, mutta sitten kun mä lähdin Suomeen kesälomalle, niin mä muutinkin taas mieleni. Ja ajattelin, että ei se Hollanti kuitenkaan sit tunnu siltä, että mä sinne asettuisin, että niin kiva paikka kuin se olikin. Niin mä menin takaisin Poriin ja menin tällaiselle kätilön ekstravuosikurssille, lisävuosikurssi, missä pääasiassa hoidettiin enemmän synnytyksiä, että sain noita kätilön pätevyyksiä. Ja sitten kun mä sain ne, niin mä muutin Englantiin. Mä näin lehti-ilmoituksen, jossa haettiin kätilöitä, ja koska Suomessa ei ollut tilanne oikeastaan yhtään parantunut, eikä niitä vakihommia vaan ollut, niin siitä ei mennyt varmaan kuin 2 viikkoa. Mä olin haastattelussa Helsingissä, tämä sairaalan oma kätilöpuolen johtaja tuli haastattelemaan meidät Helsinkiin ja otti meistä saman tien, mikä oli suomalaisella aika uskomaton juttu, että saman tien hän oli varmaan päättänyt, ketkä hän halusi, koska hän otti meistä saman tien verinäytteet myös. Meistä otettiin HIV-näytteet ja hepatiittinäytteet haastattelun jälkeen ja sitten toivotettiin vaan hyvät jatkot ja jäätiin odottelemaan tuloksia. No, tulokset oli sitten vissiin aika hyvät, koska työpaikka aukesi. Ja siitä haastattelusta noin 2-3 viikkoa, niin mä olin jo Lontoossa. Et mulla ei ollut kerran pysyvää työpaikkaa, kun oli niitä keikkoja, mulla ei ollut mitään kiinnikkeitä, niin mä pystyin heti lähtemään. Ja tämä kätilöpuolen johtaja oli sen verran mukava, että hän tuli mua ihan lentokentälle vastaan, koska eihän mä Lontoota yhtään tuntenut. Niin hän körötteli sieltä itäpuolelta sinne Heathrown lentokentälle ja vei mut täysin toisen suuntaan vyöhykkeelle 4 sinne asumaan sit sairaalan asuntolaan ja töihin. Siinä oli se alku tähän pidempiin, että miten päätyin Lontooseen. Aivan. Ja kauan sä teit sitten kätilön hommia? Mä tein kätilön töitä noin 6 vuotta. Että mieli olisi tehnyt ehkä enemmänkin, mutta siinä oli aikamoista politikointia. NHS rupesi siinä vaiheessa jo vähän lahomaan nurkistaan. Töitä oli enemmän kuin yksi ihminen pystyi hoitamaan. Meillä oli asiakkaita, kaikki huoneet täys, käytävät täys, eteiset ulkopuolellakin osaston täys, ambulansseja odotti parkkipaikalla. Mun tuli sellainen olo, että jos mä jatkan tässä vielä, niin mulla vielä kirjaimellisesti kuolee asiakas käsiin, että kun mä en kerkeä jokaista asiaa hoitamaan. Ja viimeinen pisara oikeastaan tässä oli se, kun mä olin kerran raporttia ottamassa potilaasta, niin tämä potilas jouduttiin elvyttämään ja hän ei valitettavasti selviytynyt. Hän kuoli siihen elvytykseen. Ja se oli aika järkyttävää meille kaikille, että ei mitään voidu enää tehdä.
Niin silloin mä ajattelin, että no tämä oli kyllä todellakin se viimeinen pisara, että nyt mä lähden kyllä mietsimään jotain muita töitä, että mä saan nukkua yöni rauhassa, en herää aamu 2 mietsimään, että annoinko mä ne lääkkeet, suljinko mä sen tipan, kirjoitinko mä kaikki muistiinpanot. Että se stressi oli jo aika valtavaa siinä vaiheessa. Ja siinä mä sitten mietin, että mitähän mä sitten tekisin ja lueskelin lehteä ja näin, että Stanstedin lentokentälle haettiin lentoemäntiä uuteen firmaan nimeltä BUZZ. Ja siinä vaiheessa BUZZ, ehkä suomalaisillekin tuttu, lensi Helsinkiin, niin mä ajattelin, että tämä olisikin kätevää, että jos mä pääsisin tonne, niin mähän pääsisin sitten aina Suomeen, että olisi niin kuin kotimatkat hoidettu. Oliko se niin kuin mikä sut sai hakemaan siihen hommaan? Mä olin jo nuorena halunnut lentoemännäksi. Se oli sellainen niin kuin teinihaave oikeastaan, että siinä oli jotain sellaista glamouria ja luksusta. Ja siihen aikaan, kun mä sitten valmistuin lukiosta ja kaikkea, niin ei noihin lentoemäntähotoihin niin vaan käveltykään sisään. Et siinä oli tiukat määrät, otettiin joku 18, joku toinen vuosi. Ja sitten matkailulinjat oli ihan täynnä sellaisia välivuosiopiskelijoita, että sä et päässyt edes sitä kautta saanut jalkaa oven väliin. Et siellä oli niitä, jotka ei keksinyt mitä muuta ne tekisi, niin ne lähti matkailulinjalle. Ja sitten itse ei päässyt niihin koulutuksiin, vaikka olisi todellakin sinne halunnut. Niin silloin mulle tuli se kätilön työ. Ja ei se kyllä kaduttanut päivääkään, että meni sinne kätilöpuolelle, että se oli ihana ammatti ja rakastin kyllä paljon sitä työtä, ettei siinä mitään. Sitten mulla tuli tämä myöhemmin mieleen, että hei, että silloinhan mulla oli tämä lentoemäntähaave, mikä jotten mä vois toteuttaa sitä nyt. Ja mä olin jo 30-vuotias, että mä en ollut enää mikään teini, kun mä lähdin lentoemännäksi hakemaan. Että se vähän arvelutti, mä ajattelin, että kun on kaikki niin nuoria ja mä olen jo 30, että mitä tästä tulee. Mutta ei se paljon menoa haitannut. Pääsin töihin heti ensimmäiseen, mihin hain, ja tykkäsin ihan hirveästi. Mutta sitten tämä BUZZ oli vähän tällainen, no miten mä sanoisin, parempi halpalentoyhtiö ehkä olisi oikein kuvaamaan sitä, että meillä oli kunnon kafetiirit joka asiakkaalle, että me vietiin kaikille, jos oli 190 asiakasta tai 290 asiakasta koneessa, riippuen konetyypistä, niin jokainen sai oman kafetiirin tarvittaessa ja sitten sai kaikki sellaiset itse tehdyt salaatit ja siellä oli niinku aivan uskomaton taso siinä alussa. Ja bisneslentoja me pääasiassa lennettiinkin, että vietiin asiakkaita niin kuin Pariisiin ja Amsterdamiin ja näihin tämmöisiin Euroopan pääkaupunkeihin. Ja siinä kävi sitten niin, että se oli vähän liian hyvää ollakseen niin halpaa. Ja sehän meni konkurssiin. Ja Ryanair osti sen suurin piirtein eurolla. Niin meiltä meni työpaikat alta. No mitäs sitten tapahtui? Pyysikö Ryanair sut töihin? No pyysi. Itse asiassa joo. Että Michael O'Leary oli tehnyt sitten hiljaa mielessään tällaisen listan ihmisistä, ketä hän halusi palkata. Ja mä sain sitten myös soiton sinne hänen konttoriinsa haastatteluun. Se nyt mikä oikeastaan haastattelu on ollut, hän kauheasti kehuu omaa yhtiötään ja sanoi, että tästä tulee maailman paras lentoyhtiö ja että itse kukin meidän pitäisi olla todella otettuja siitä, että me oltiin päästy siihen tilanteeseen, että hän harkitsi meidän ottamista sinne lentoyhtiön. Ja kuuntelin sitä siinä sitten aikani ja sitten kun hän lykkäsi sopimuksen mun eteen ja sanoi, että nimi tuohon alle, niin sitten olet tässä valitussa joukossa. Ja siinä vaiheessa mulla oli sitten jo ruvennut hiukan pinnaa kiristämään ja hermo menemään, niin tällaisen porilaisella temperamentilla niin mä repäsin sen sopimuksen kahtia ja sanoin hänelle, että minne hän voi sen sopimuksen laittaa. Ja toivottelin hyvät päivän jatkot ja lähdin huoneesta pois. Oikein suomalaista sisua. Se oli, hänen asenteensa ei oikein miellyttänyt mua, kun hän kuvitteli, että me oltiin jotenkin niin kurjia ja surkeita, kun meiltä oli mennyt työpaikka, että meillä ei ollut edes niin kuin mitään vaihtoehtoa, mutta kun valita hänet. Ja se ei sitten kuitenkaan ollut mun valinta. Mutta jatkoit kuitenkin lentämännän hommia. Jatkoin. Tämä BUZZ oli siitä ihana firma, että he olivat niin kuin tosi pahoillaan tästä, että oli tapahtunut. Ja he järjesti meille mahdollisuuksia haastatteluihin ja kaiken näköistä kirjallisuutta eri lentoyhtiöiltä ja tiedotteita, että ketkä haki lentoimäntiä. Ja me oltiin aika haluttua tavaraa, koska BUZZilla oli kuitenkin ollut aika hyvä maine. Niin mä pääsin heti haastattelun Gatwickin lentokentälle uuteen lentofirmaan nimeltä Excel Airways.
Ja Excel Airways oli silloin aika tuore, ei ollut vielä oikeastaan kukaan tiennyt heistä mitään. Tehtiin reittilentoja ja sitten me tehtiin chartereita. Me oltiin siinä mielessä vähän erilainen lentoyhtiö, että me tehtiin molempia. Että yhtenä päivänä saattoi olla reittilentoja Pariisiin tai Amsterdamiin tai Brysseliin, seuraavana päivänä Pösön autotehtaan parhaat Euroopan myyjät palkittiin ja heidät kutsuttiin Pariisiin, jolloin meidän lentoyhtiö vei heidät sinne. Ja sitten kun he siellä sai palkinnon, joka olikin viikko St. Martinin saarella Karibialla, niin mehän lennetettiin ne sinne. Eli saatiin viikko Karibialla. Se ei ollut välttämättä aina niin huono juttu. Niin. Ja 6 vuotta mä tosiaan heillä lensin ja olisin lentänyt pidempäänkin. Et olin just hakenut sellaista pestiä, että mä olisin ollut heidän ensiapuvastaava, plus siihen olisi kuulunut tietty määrä lentotunteja. Et mä ajattelin, että olisi kiva tehdä sitä ensiapua, kun siinä yhdistyisi se sairaanhoitajan taidot. Ja sitten saisi vielä lentää ja saisi tehdä niitä tarkastuslentoja. Mutta sitten me saatiin huonoja uutisia. Tuli pankkikriisi, pankki ei uusinut Excel Airwaysin lainoja ja tämäkin firma meni nurin. Tämä oli sitten niin kuin 6 vuoden sisään toinen lomautus, että työpaikka meni alta. Joo, mä itse asiassa muistan ton, koska Excel oli mun jalkapallotiimin sponsorit. Meillä luki Excel meidän paidoissa, West Hamin paidoissa, ja mä muistan ton, kun meni nurin. Ja kuulemma vaan muutama 100 000 puntaa oli itse asiassa velkaa, eikä miljoonia. Joo, kyllä. Velat oli pienet, mutta silloin pankkien piti valita tavallaan, että ketä he valitsee, että kenen velat tästä nyt hoidetaan. Ja tietyllä tavalla ymmärrettävästi pankit valitsi esimerkiksi British Airwaysin lainat, jotka oli 10 miljoonia, mutta ne uusittiin, koska British Airways on tämmöinen lippulaiva. Ja tällaiset pienemmät saisit pudota jaloista. Et ei edes varmaan niin oikeastaan Excel Airwaysin sillä aikaisella hallinnolla ollut motivaatio lähteä tappeleen eikä taitoja ehkä siinä sitten pitää sitä firmaa enää pystyssä. Et se oli harmi kyllä. No, siinä kun lentoimäntien palkka täällä ei ole kovin kummonen, sitä ei ole mitenkään määritelty laissa, täällä ei ole tai on täällä minimipalkka, mutta minimipalkan jälkeen ei ole mitään palkkaluokkia. Et lentoimännät ei tienaa kovinkaan paljon, niin mä olin jo onnekseni hankkinut pupista 2. työpaikan. Mä olin yksi päivä kävelin pupin ohitse ja mietin, että hitsi kun ei ole rahaa edes olueen. Mutta hei, tässä onkin uusi pupi, mitä rakennetaan. Et sittenhän mä saan olutta, jos mä saan tuolta työpaikan. Ja kävelin pupin ovesta sisään ja kysyin, että onko täällä rakennustyömaalla missään manageria paikalla. Ja he esitteli mut managerille, jolle mä sanoin, että terve, mä oon Mervi ja mä haluaisin tulla tänne töihin. Ja hän katseli siinä vähän huvittuneena, että jaha, vai niin haluaisit, että osaatko sä myydä kaljaa? Ja mä sanoin, että no mä osaan paljonkin myydä, mutta en mä kaljasta tiedä, mutta jos sä näytät, miten se tehdään, niin ehkä mä opin. Ja hän saman tien vei mun baarin taakse ja kaato oluttuopin. Ja sitten sanoi, että no tässä nyt näin kaadetaan oluttuoppi, kaada omas. Mähän kaadoin ja hän sanoi, että no siitähän tuli parempi kuin mun tuopista. Eli koska sä voit aloittaa, että meillä alkaa koulutus henkilökunnalle, että tulee muitakin ja sitten siitä lähtee. Ja onneksi olin sanonut, että joo, kyllä käy ja tein sitä pupityötä siinä sivussa jo. Niin sitten kun toi lentoimännän työ meni nurin, niin mulla oli edes joku, johon pudota. Et pääsin sinne pupiin ja ne lisäsi mun tunteja, että mä sain tehdä niin kuin täyspäiväisenä. Mutta pupityö oli aivan surkeata. Siis palkka oli 6 puntaa 20 tunti, eli todella matala. Ja siitä piti sitten tietysti maksaa vuokrat ja laskut ja ruuat ja kaikki. Ja työmatkatkin oli, kun mä menin bussilla, niin mä olin jossain vaiheessa aika epätoivoinen ja rupesin miettimään, että tämä ei vaan niin kuin voi toimia, että mä en pysy tällä hengissä. Että mulla oli vanhoja lainoja ja sitten kun mulla oli niitä muuttokustannuksia ollut niistä lentoyhtiöiden vaihdoista, niin mä en ollut ihan vielä taloudellisesti edes jaloillani. Niin oli aika rankat vuodet siinä sit tehdä sitä pupihommaa. Mutta mulla kävi tuuri. Yhtenä päivänä mun yksi insinööriystävä sieltä lentovuosilta soitteli mulle ja kysyi, että vieläkö etsit töitä? Ja mä sanoin, että todellakin etsin töitä, että olisiko sulla jotain. Ja hän sanoi, että no, hän on sellaisella firmalla kuin E-Partner Biggin Hillin lentokentällä töissä, että huolletaan yksityiskoneita ja sinne tarvittaisiin varastomies ja laskutusten hoitaja.
siinä vaiheessa mä olin vähän sellainen, että anteeksi, niin, mutta miksi sä mulle soitat? Että en mä ole mikään varastomies tai laskutusten hoitaja, että mä olen kätilö ja lentoemäntä ja paarimikko. Sitten sanoin, että no, koska sä olet kätilö, paariemäntä ja lentoemäntä ja paarimikko, niin kyllä sä voit olla varastomieskin. Ja sitten mä sanoin, että no jos mä saan tulla katsomaan, että saanko mä jonkinnäköisen koeajan. Ja hän sanoi, että totta kai, että tuu vaan katsomaan. Ja menin sinne ja he esitteli mulle varaston, mikä oli likainen ja pimeä ja siellä hoippu edes takaisin insinöörejä likaisissa haalareissaan ja ruuvimeisselit käsissä ja lentokoneen osat vaan vilkku silmissä. Ja sitten mä aloitin siellä ja se oli aika mielenkiintoinen aloitus, koska siellä oli entinen varastomies pistetty pois vähän huonossa valossa. Hän ei vissiin ollut ihan tehnyt kirjan mukaan töitään, niin hänpä vei kaikki kirjat mukanaan. Et siellä ei ollut sitten mulle mitään tietoa mistään, että miten hommat piti hoitaa. Ja siinä vaiheessa kyllä täytyy porilaisenkin jo rykästä muutamaan kertaa, että miten tämä homma hoidetaan, kun ketään ei ole oikein neuvomassa ja mitään kirjallisuutta ei missään ole. Ja hän ei ollut nettiä käyttänyt, kun hän oli sen verran vanha poika, että hän ei nettiin luottanut. Sielläkään ei ollut mitään. Mutta kyllä se siitä sitten selvisi. Mä olen kohtalaisen järjestelmällinen, niin mähän menin nettiin. Mä googlasin ne lentokoneet, mitä meillä oli. Ja sitten mä tajusin, että ahaa, nämä on siis kaikki tällaisia Learjetteja. Näitä tehdään tuolla Texasissa. Wichitassa tulee nämä osat. Sitten mä soittelin sinne Texasin Wichitaan vaan, niin kuin, että howdy, että niin kuin, onko meillä jonkinnäköinen huoltosopimus teidän kanssa? Ja sitten ne oli sieltä, että kyllä teillä on, että tämmöiset numerot olisi ja näillä toimii. Ja he olivat erittäin ystävällisiä, avuliaita ja sai mut alkuun. Ja siellä mä sitten tilailin lentokoneen osia ja palauttelin vanhoja ja hoidin huoltosopimuksia. Ja oli se melkoista. Ja siis me ei ole edes päästy kirkolle vielä. Niin. No ei tätä kärjää mun kauaa kestänyt. Tässä meni sitten, mä olin siellä, mitähän mä olin, reilu puoli vuotta vuoden tässä paikassa ja sitten meille ilmoitettiin, että heille tulee tämmöinen saneeraus, että he luopuu näistä yksityiskoneiden huollosta kokonaan, että tämä puoli jätetään kokonaan pois, että kaikki henkilökunta pistetään tästä Biggin Hillin osuudesta pois ja he siirtyy vaan siihen bensan myyntiin. No sitten mä ajattelin, että ei herra isä sentään, että tämähän on ihan järjetöntä, että tämä on nyt mun 3. lomautus, että niin kuin jokaisesta työpaikasta, minkä mä oon hyväksynyt, niin jossain vaiheessa lomautetaan. Ja kun talouskaan ei ollut hirveän hyvässä kunnossa, niin mä olin aika epätoivoinen. Mä ajattelin, että nyt mä en enää niin kuin tiedä, mitä mä tekisin. Että mä olin jo muuttanut halvemmalle paikkakunnalle, mä olin kaukana ystävistä, mä olin niin kuin tehnyt niin paljon erilaisia ratkaisuja tämän työpaikan eteen. Ja sitten mä ajattelin, että no nyt mä asun keskellä ei mitään, mulla on siellä yksi ystävä ja muuten mä olen ihan pulassa, että mitä mä teen. Saanko mä kysyä, anteeksi Mervi tässä, mun tekisi mieli kysyä sitä, että kun itse olen ulkosuomalainen, niin tuliko sulle sitten siinä vaiheessa niin näitä kysymyksiä, että no ootko nyt palaamassa Suomeen, että no niin, että miksi et sä pakkaa kassajas ja tuu takaisin Suomeen? Tulihan niitä, varsinkin perheeltä. Mun perhe ei tahtonut ymmärtää ollenkaan, että mikä mut sai jäämään Englantiin. Että he oli ihan ymmyrkäisinään, niin kuin, että tule nyt tänne, että tule vaikka työttömyyskortistoon, että kyllä täältä jotain täytyy löytyä, että sä pääset jaloille uudestaan. Ja mietin sitä monenkin otteeseen, mutta sitten en mä tiedä, oliko se ylpeyttä vai oliko se sitten vaan sitä, että mä viihdyin täällä niin hyvin, että mä en vaan niin kuin nähnyt itseni, että mä nyt pakkaan kimpsun ja kampsun ja lähden tästä Suomeen. Ja kun mä olisin siihenkin tarvinnut lainan ystäviltä, että mulla ei olisi ollut edes varaa viedä niitä kimpsuja ja kampsuja sinne Suomeen, niin en anna periksi. Se elämä oli kuitenkin täällä, yes. Elämä oli täällä oli uusia ystäviä, täällä oli niin kuin harrastukset, kulttuurimahdollisuudet, kaikki se sellainen, minkä takia mä olin tänne tullut, niin se oli mulle niin rakasta, niin en mä vaan osannut siitä siinäkään vaiheessa vielä luopua. No miten tämä tarina jatkui sitten? No yhtenä päivänä sinne varaston oven kolkutettiin ja menin avaamaan, ajattelin, että joku siellä nyt ruuvia vielä viimeistä kertaa kaipaa ennen kuin laitetaan luukut kiinni. Ja siellähän olikin sitten tällainen ostopäällikkö tuosta viereisestä firmasta, joka oli Jet Aviation, ja hän tuli kysymään, että tarvinko mä työpaikkaa. Ja minähän sanoin, että totta kai tarvin, että kai sä nyt olet kuullut, että mitä tälle firmalle on tapahtumassa. Ja hän sanoi, että no siksi hän osittain tulikin, että hän kuuli, että täällä on tällainen pätevä varastonainen,
Ja he tarvisivat varastomiehen, mutta mikäpä jottei heille kelpaisi varastonainenkin, jos se kerran niin hyvä on, että siitä koko lentokentällä puhutaan. Ja mä luulen, että siitä puhuttiin lähinnä just sen takia vaan, että koska mä olin se nainen ja mä olin varmaan ensimmäinen nainen, joka oli siellä varastopuolella ikinä ollut, niin se aiheutti varmaan hämmennystä ja tämmöistä. Se porukka oli välillä vähän semmoista seksististä siellä, nipisteltiin pyllystä ja kerrottiin poika-miesvitsejä, mutta tämmöisenä porilaisena niin ei paljon hätkähdytä, kun on kaksi isoveliä, niin oli jo kaikki kuullut, niin niiden kanssa pärjäsi ihan hyvin. Mutta tosiaan tämä Rupert tarjosi mulle töitä, mähän nappasin niistä heti kiinni. Alun perin hän tarjosi mulle 5 vuoden kontraktia yksityisyrittäjänä ja sukelsin sitten siihen, kun ei paljon muitakaan vaihtoehtoja näkynyt. Ja menin sinne Jet Aviationille siinä tarkoituksessa, että mun piti tyhjentää heidän varastot ja lähettää kaikki sinne vuosien saatossa kertynyt tavara, mistä kukaan ei tiennyt, mistä se oli tullut, eikä kukaan tiennyt, minne se kuului. Niin se oli vähän niin kuin mun homma sitten selvittää se, että yksityisetsivä varastomies siellä sitten hääri ja selvittelin sitä 5 vuotta ja tyhjensin sen varaston. Ja siinä vaiheessa hän sitten sanoi, että hei, homma hyvin tehty. Heillä on itse asiassa toi heidän varastopäällikkö jäämässä eläkkeelle pian, että haluaisinko hypätä sen saappaisiin. Että ensiksi tuohon niin rinnalle varastomieheksi vielä oppimaan ne muutamat jutut. Ja sitten kun tämä Jim lähtisi pois, niin mä saisin hänen pestinsä. Ja no eipä mulla siinä vaiheessa kauheasti vaihtoehtoja muutenkaan ollut, ei ollut pöytä täynnä tarjouksia, niin mähän tietysti sanoin, että joo, totta kai jään tähän ja jäinkin. Ja sinänsä se oli hyvä työpaikka, oli hyvät työkaverit, työmatkakin oli ihan kohtuullinen kaikki, mutta työnä se oli mun mielestä aivan tappavan tylsää. Et siellä mä istuin likaisessa jääkylmässä varastossa talvella, lämpötila oli joku 11 astetta ja kävin kerran tunnissa lakisääteisellä kuumakahvitauolla siellä toimistojen puolella, kun heillä oli lämmitys, meillä ei. Ja sitten niitä valtavia lentokoneosia sieltä siirtelin ja ajelin trukilla ympäri hallia, vieden niitä sitten koneisiin ja koneista pois. Ja siinä vaiheessa mä ajattelin, että en mä kyllä tätä eläkevuosiin asti tee, että vaikka työkaverit onkin ihania, niin ei tämä duuni kyllä ole mun duuni, että tässä on niin vähän ihmiskontaktia, että mä kaipaan kyllä vähän jotain enemmän. Ja tuuri kun kävi, kun mä näitä sanomalehtiä aina lueskelen, niin satun lukemaan Merimieskirkko-lehteä, jonka mä olin sitten tilannut, koska mä olin Merimieskirkolla käynyt myyjäisissä ja muutenkin Karilan piirakalla satunnaisesti Lontoossa käydessä. Ja siellä oli ilmoitus, että Lontoon Merimieskirkko haki palveluvastaavaa. Ja mä en ensiksi edes tiennyt, mikä on palveluvastaava. Et mä olin aivan niin kuin, että hetkinen, että mitähän palveluvastaava tekee. Ja sitten kun mä googlailin sitä, niin palveluvastaavathan voi olla siivoojia ja ne voi olla vaikka mitään kummallisissa erilaisissa tehtävissä. Et tittelinä se ei kerro oikeastaan varmaan kenellekään mitään. Ja sitten mä luin sitä ilmoitusta ja siinä vähän selitettiin, että hoitaa kassaa ja sähköposteja, kahvilaa, kauppaa, saunaa, hostellia ja tekee tilauksia, hoitaa varastoja. Ja sitten mä vähän aikaa rapsuttelin päätäni ja mietin, että hetkinen, että no itse asiassa tässähän on nyt kaikki niin kuin pähkinäkuoressa, mitä mä oon tehnyt. Mun oikein itseluottamus ei vielä ollut kauhean vahvoillaan kaikkien näiden lomautusten jälkeen, niin mä laitoin tämän ilmoituksen mun parhaalle ystävälle. Ja pistin viestin vaan perään, että tunnetko ketään, joka sopisi tähän hommaan? Enkä sen enempää selitellyt, vaan ihan vaan laitoin kysymyksenä. Niin sitten häneltä tuli vaan vastaus tosi nopeasti, että joko sä olet hakenut. Ja tästä sitten sain sen verran itseluottamusta, että hain tähän duuniin. Hän auttoi mua kovasti. Jouduin häneltä kysymään, että mitä minä osaan. Et siinä vaiheessa mulla oli jo niin tavallaan pää tyhjä siitä mun osaamisesta, että tarvitsin vähän kaverin apua. Tähän mä muuten hyppään, että tämä on Annukka sulle varmaan hirveän tuttua tämä, että pitää ottaa jonkun apua sanottamaan mitä osaa LinkedIn-coachina. Kyllä. Mulle tuli tästä mieleen, että periaatteessa tämä on, että voiko alaa vaihtaa, niin sä oot superesimerkki sitä, että kyllä voi. Joo, kyllä voi. Ja ei tarvitse pelätä sitä. Totta kai minuakin jännitti jokainen uravaihto. Että jo silloin, kun mä lähdin lentoemännäksi, niin mä ajattelin, että mitähän tästä tulee. Ja sitten mä nautin siitä ihan suunnattomasti ja kaikista haasteista ja kaikkea, mitä oppi siinä myötä ja ihmisistä, ketä tapasi ja mitä sai tehdä ja mitä sai nähdä.
Ja sitten pubityöstä mä tykkäsin myös ihan suunnattomasti, en välttämättä aina vuorotöistä ja siitä, että tehtiin 16-tuntisia työpäiviä ilman taukoa, mutta ei se, siis ne ihmiskohtaamiset ja ne ystävät, mitä sieltäkin on jäänyt, että jokaisesta työpaikasta on jäänyt ystäviä ja se on tosi merkityksellistä. Ja jopa sieltä varastopäällikkö Puhasilta, vaikkei ne niin mieluisia aina ollutkaan, niin niitä insinöörejä muistelen erittäin lämmöllä. Että he olivat kyllä aina välillä tämmöisen kiukkusen porilaisen aamun pelastus, kun he tulivat sinne varaston ovesta sisään ja halasivat mua ensin aamulla, kun huomasit, että mä olin känkkäränkkänä siellä, niin pojat tuli halaamaan ja sitten ne kysyivät, että onko nyt parempi aamu. Elikkä sä hait Merimieskirkolle ja siellä oli sitten seulonnan jälkeen, niin olit 3 parhaimman joukossa. Tämä kuulostaa ihan niin kuin täys joku olympiajuttu. No kyllä se melkein on, jos hakee työpaikkaa. Ainakin nykyään on, että jos 3 parhaan joukkoon pääsee, niin se on kuin olisi podiumilla tuolla olympialaisissa. Joo, ja kyllä se vähän siltä tuntuikin, että siinä oli olympialaismeininki, kun siinä oli aika paljon haasteita. Että siinä oli ensiksi pari kierrosta, meitä oli aluksi 47 ja sitten siitä tiputettiin väkeä porukasta pois. Ja lopussa meitä oli 3 ja mä muistan tästä viimeisestä kierroksesta sen, kun pappi antoi mulle kynän ja paperia ja sanoi, että mä suljen nyt sut tonne toimistoon puoleksi tunniksi, kännykkä tälle puolelle eikä mitään mukaan, että pitää tehdä tämmöinen tavallaan niin kuin catering tilaus, että näin monta ihmistä on tulossa tämmöiseen tilaisuuteen, näin monta lasta ja sinä valitset heille nyt ruuat ja sitten teet budjetin siihen. Että tämä oli tämmöinen niin kuin osa tätä tehtävää. Ja Eikä mitään apuvälineitä. ei mitään apuvälineitä, ei taskulaskimia, ei mitään. Paperia ja kynä. No siellähän mä sitten pöhkein paperin toiselle puolelle, yritin laskea, että mitä mä nyt sitten tekisin, että jos olisi mun kastejuhla esimerkiksi, niin karjalanpaistia mä tekisin ja perunamuusia tai keitetyt perunat ja sitten jonkun marjapiirakan jälkiruuaksi. Supisuomalaista, kun oltiin Merimieskirkolla ja onneksi kun on ollut köyhä, kun ei ole ollut paljon rahaa, niin on aika tietäväinen tavarahinnoista. Niin se auttoi mua tässä ihan tosi paljon, että mä tiesin mitä kilo perunoita maksaa, mä tiesin mitä maitolitra maksaa ja lähdin sillä sitten, mä ajattelin, että no en mä tiedä onko täällä mitään merkitystä, mutta näin mä nyt tämän lasken ja laskin sen budjetin ja tein sen ja sitten hikisenä tulin sieltä kopista ulos ja annoin paperit kirkonjohtajalle ja hän sanoi, että hän on yhteydessä ja sitten, ja no ei siinä sitten mitään, hän oli yhteydessä ja mä sen paikan sitten sain, tai tämän paikan, täällä sitä ollaan. Ja hän sanoi siinä vaan nauraskellen, että ne 2 muuta hakijaa ei tavallaan ollut varmaan miettinyt sitä tehtävää ihan just niin pilkulleen kuin minä, että ei ollut tiedetty maitolitran hintoja, että sehän ihan nauratti, että hän niin kuin vähän nauroi sille, että kyllä oli meinaan niin tarkka, että kun hän olisi voinut katsoa tuolta ruokakaupan sivuilta ne hinnat, niin ne oli kyllä ihan just ne hinnat, mitkä olit laittanut, että hyvin budjetoitu, vaikka siinä ei ollut tarkoituskaan sitä saada oikein. Siinä oli ehkä tarkoitus vaan sen, että sä nyt siinä tilanteessa keksit jotain, että sulla on edes idea, mistä sä lähdet liikkeelle. Niin se oli sitten se, siitä lähti sitten työpaikka ja muutin takaisin Lontooseen Kentistä ja aloitin Merimieskirkolla. Ja täällä sitä vieläkin ollaan. Mun on pakko sanoa tähän väliin, mun mielestä tätä sun tarinaa leimaa tosi vahvasti semmoinen samana kuin käytännönläheinen. Siis sä oot sellainen, että sä oot paikalla, sit sä niin tartut hommia ja sä hoidat ne. Niin tämä mulle tuli tästä mieleen ihan ekana. Joo, mun nykyinen pomo on sanonut välillä mulle, että mä olen sellainen kriisien nainen. Että aina kun tapahtuu jotain odottamatonta, että esimerkiksi Merimieskirkolla meillä on nyt vuosien aikana tässä ollut varmaan 4 tulvaa esimerkiksi. Osittain on tullut lattialta vettä, joskus on tullut katosta ja siinä on täytynyt sitten toimia tosi nopeasti ja pistää joukot hommiin. Ja kerran meillä oli juhannusjuhlakin vaarassa, kun päivää ennen juhannusta tulvi ja ajateltiin, että joudutaan perumaan. Mä sanoin, että ei peruta mitään, kun nyt tilataan vessat pihaan ja haetaan Norjan kirkolta vesikanistereissa vettä ja mehän hoidetaan nämä juhannusjuhlat, että ei me voida niin kuin 300 suomalaista pettää siinä, että kun ne on jo tehnyt suunnitelmat, että ne tulee, niin kyllä me pidetään juhlat. Että mä oon tavallaan sellainen aika periksi antamaton sitten ja aika nopea reagoimaan. Että se on ehkä ollut mun vahvuus, että
joka kerta, kun näitä pettymyksiä on tullut ja ensiksihän sä meet ihan lakoon, että sä et pysty vähän aikaa ajattelemaan edes mitään, kun sä mietit, että miksi taas ja kuin nyt minä ja miksi aina minä ja me kaikki käydään ne samat kysymykset läpi. Mutta sitten siellä täytyy nousta joku toivo ja mä oon varmaan aika positiivinen perusluonne, että sitten niin lähtee vaan miettimään, että jostain täytyy löytyä uudestaan se lanka, mitä pitkin pystyy nyppäsemään ja saa itsesi jaloilleen. Ja joka kerta sitä on saanut onneksi itsesi jaloilleen. Tästä tuleekin mieleen, Annukka, meidän pitäisi varmaan ruveta tässä vaiheessa kysymään nyt Merviltä näitä 3 takeaways, näitä asioita. Vaikka mä voisin kuunnella sua monta tuntia, mutta tämä on siis tosi inspiroiva tämä sun tarina, niin mitä sä haluaisit, että ihmisille jäisi mieleen tästä ja näistä sun alanvaihdoista ja mitä neuvoja sulla kenties voisi olla kuulijoille? Varmaan ensimmäinen on, että ole rohkea. Että rohkeasti vaan ihan mihin vaan. Et silloin kun tuntuu, että kaikki temput on vähissä ja mitään ei ole nähtävissä, niin kävelee vaikka siihen viereseen pubiin, niin kuin mä tein, ja menee sinne ja sanoo, että hei, mä olen hyvä, ottakaa mut. Mikä siinä vaiheessa oli täys valhe. En mä ollut päivääkään tehnyt niitä hommia, mutta ei se sitten myöhemmin enää valhe ollut. Se toteutti itsensä. Et rohkeus on tosi tärkeää. Että näkee ehkä muutakin kuin sen, että olihan mullakin kätilön koulutus. Ja mä olisin voinut koska tahansa palata sinne kätilön töihin. Mutta mä olin jotenkin niin mielessäni sulkenut sen oven, että mä en sinne enää halunnut. Niin mun oli keksittävä tavallaan uusia keinoja. Ja semmoinen avoimuus, rohkeus ja avoimuus, ne on ainakin 2 semmoista. Ja sitten ehkä periksi antamattomuus. Silleen, että sitten kun kaikki lyö päin näköä ja tulee niitä vaikeuksia, niin sitten pitää vaan puskea eteenpäin. Ja se ei aina ole helppoa, että monet itkut on itketty ja monet kirosanat on huudettu ja kavereille on rutistuu monenkin 3,99 penseen maksavan viinipullon kanssa, kun ei parempaan ollut rahaa. Mutta joo, se positiivisuus siellä takana on tärkeää ja se usko itsensä, että sä osaat vaikka mitä. Me osataan ihmisinä yllättävän paljon enemmän kuin mitä me tajutaan itse. Et mulla oli luojan kiitos tosi hyvä paras ystävä, on vieläkin, miksi sanoin on. Ja hän on joka tilanteessa mun elämässä ollut se sellainen kaikuluotain, joka on sanonut, että ei, sä osaat tätä, sä handlaat tämän homman, sä tiedät mitä sä teet. Niin se on ollut ihanaa, että sit se on itsellekin luonut sellaista uskoa, että hei, ehkä mä handlaankin tämän homman. Joo. Siis mun täytyy tähän sanoa, että tämä on tosi liikuttava tämä sun tarina. Mä oon liikunut täällä, kun mä kuuntelin, että musta on niin hieno. Siis, sori. Se on kuule liikuttanut itseäkin kaikin tavoin, hyvässä ja pahassa vuosien saatossa. Et välillä on hakannut päätä seinään ja ajatellut just, että miksi tätä tapahtuu. Ja välillä sitten taas on hyppinyt tasajalkaa esimerkiksi silloin, kun sit pääsin palveluvastaavaksi merimieskirkolle. Mä ajattelin ensin, että tästähän tulee ihan hullua, että mähän on yhtään kirkollinen, mä en ole uskossa. Mitähän tästä kaikkea tulee? Ja nämä on ollut ihan loistavat 11 vuotta. Tässä on saanut toteuttaa itsensä, tässä on saanut pistää itsensä täysillä peliin. Ja enemmän tämä on varmaan tavallaan antanut mulle kuin mitä mä oon antanut tälle. Vaikka välillä on ollut sellainen olo, että mä olen antanut kyllä 200% tälle. Mitä sulla seuraavaksi on tapahtumassa? Sä sanoit, että sä oot siellä ollut nyt 11 vuotta, niin onko jotain jännittävää tapahtumassa vai? Ootko loikkaamassa jonnekin? No nyt ei ole isompia loikkia tiedossa. Mä en tiedä, onko tämä kultainen keski-ikä, mikä rauhoittaa tahtia, tai sitten että ehkä sitä jollain tapaa on löytänyt sen oman paikkansa. Et tässä työssä on mulle tarpeeksi haastetta, mun ei tarvitse edes katsella ulkopuolelle. Ja niin kauan kuin Merimieskirkko Lontoossa porskuttaa edes jotenkin, eihän meidän talous täydellisessä kunnossa missään nimessä ole, mutta kun ei mua vaan täältä pistettäisi pihalle, niin mä jään tänne kyllä todennäköisesti. Et tässä työssä on haasteita, että Brexit toi haasteita, kun hoitaa noita rahteja tänne. Meillä syksyllä nyt muuttuu uudestaan säännöt taas. Meidän vanha laivayhtiö ei enää toimita kontteja Lontooseen tai mihinkään Englantiin, että he tuovat nyt vaan rekoilla. Ja meidän kuormat ei voi tulla rekoilla, niin meillä on nyt tässä ihan tarpeeksi pöhkittävää syksyyn, että
miten mä ratkaisen nämä ongelmat, että me saadaan Lontooseen suurimmat suomalaiset joulumyyjäiset ikinä. Yes. Ja ne onkin aivan ihanat. Kerro muuten, Mervi, koska ne on. Ihan siltä varalta, että tätä kuuntelee joku ihminen ja ajattelee, että pitäisi käydä siellä Merimieskirkon joulubasaarissa. Niin milloin ne myyjäiset on? Jos olet Britanniassa tai olet Lontoossa, niin Lontoon Merimieskirkon joulumyyjäiset on tänä vuonna 29.11.–1.12. ja seuraavana viikonloppuna 6.–8.12. Eli 2 vierekkäistä viikonloppua perjantaista sunnuntaihin vietetään joulumyyjäisiä. Ja viime vuonna tuli rapiat alle 7000 vierasta, niin katsotaan, jos tänä vuonna saataisiin 7000 raja rikki. Yes. Hienoa. Kiitos. Kiitos kovasti, Mervi, kun sä tulit meidän vieraaksi tänne podcastiin ja kerroit tarinas. Tämä on ollut todella inspiroiva ja toivottavasti tämä on antanut paljon inspiraatiota ihmisille, jotka on tällä hetkellä menettänyt työpaikkojaan. Mä tiedän, että Suomessa on paljon neuvotteluita sun muita menossa tällä hetkellä. Kiitos kun otitte. Sama. Niin. Joo, mä kiitän tosi paljon myöskin, että tämä oli kyllä tosi hieno tarina ja niin kun tämä antaa toivoa niille mun mielestä, jotka niin kun sitä toivoa tarvii. Että on huikea matka ja melkein voisi tehdä elokuvan, jos sanoisin näin. Joo, mua voi esittää sitten toi Meryl Streep. Ja Se on liian vanha. Se on liian vanha. ei, mutta jos yhdelläkään tulee sellainen olo, että jotain saa tästä irti ja vähän rohkaistuu, niin sehän on vaan positiivista. Se on hieno asia. Yes. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon. Taputan täällä pieniä karvaisia käsiäni. Kiitos. Kiitos. Kiitos meidän vieraalle Mervi Mattilalle, Lontoon tunnetuin porilainen, ja siitä, että jaoit meille ja meidän kanssa tämän inspiroivan tarinan. Tämä tarina oli kyllä ihan mahtava ja mulla jäi niinku oikeasti mieleen. Mä kirjoitin ihan ylös pienin kätöisin ja kynällä tänne, että rohkeus, avoimuus, periksiantamattomuus ja usko itseesi. Nää käy kelle vaan. Kyllä. Ei meillä muuta tällä kertaa, elikkä se on nyt sitten taas over and out täältä Englannista. Palataan asiaan ja kiitos kun kuuntelitte. Moikka!